Päivä 4 Lissabonissa. Tänään olisi luvassa ihan alkuun akvaariossa käynti. Tossa on joku toinen todella iso, vähän niinku Sea Lifeen verrattuna tai verrattavissa oleva akvaario. Käydään siellä. Sen jälkeen ehkä käydään rannalla. Ja sen jälkeen mä lähden tapaamaan mun taikurikaveria tänne lähelle. Hän kävi Suomessa muutamia kuukausia sitten. Sovittiin, että nähdään täällä Lissabonissa, kun hän asuu täällä, niin mennään sinne. Ja sitten toivon mukaan tänään päästään käymään siellä kaupassa, mikä myy niitä hukkuneita paketteja, koska mä oon vaan niin friikki kaikissa tämmöisissä niin mystery box jutuissa ja näissä, niin se vaan kiinnostavaa hemmetisti. Mutta hei, lähdetään sinne akvaarioon ekana. Siis tää Oceanario on aivan jäätävän kokonen. Ei sitä niinku pysty niinku kameran kautta niinku tajuamaan, mutta tää on ihan järkyttävän iso. Siis ei mitkään, mä oon käynyt siis Sea Lifeissa Helsingissä ja Maritariumissa Kotkassa, mutta tää on jotenkin aivan uskomaton. Tiedätkö kertoa, että tää on jotenkin niinku Euroopan yksi isoimpia, mutta tää vaikuttaa kyllä tosi huikealle. Mä rakastan kaikkia tämmöisiä akvaariojuttuja. Oceanario oli erittäin jees, nytten jotakin ruokaa, sitten pääsen tekemään taikuuksia. Täällä Portugalissa myydään niinku postissa kadonneita paketteja. Näistä lukee Amazon, mutta en tiedä onko se Amazonista. Mä oon tehnyt 3 pakettia ja nämä maksaa yhteensä 80 €. Ja mä nyt toivon, että ei tule mitään turhaa skeidaa, koska 80 on aika paljon niistä. Mutta lähdetään avaamaan tässä paketissa, se oli oikeasti parasta tavaraa. Ainakin näin me porukassa pääteltiin. Mutta nyt pitäisi vaan saada jollakin turkaisen vehkeellä auki. Siinä lukee Beauty Life, so it's gonna be something related to cosmetics, I suppose. Jos mä en nyt oo ihan ymmärtänyt väärin, is this like a nail oven? No, this is for kids. What?
It's a waxing machine. Okei, eli siis house-laite, voi kiva. No, mikäs siinä? Escape Home Waxing Kit. Okei. On hyvä. Siis kyllähän me tiedetään se, että tässä ei voi tulla mitään muuta kuin turhaa skeidaa, mutta tää on vaan hauska kokemus. Eihän nyt tällä tää on jotenkin pehmeetä. Onks tää joku helkkarin huopa? No joo, tässä on aluksi joku huopa. Tai jonkunnäköinen niinku peitto, ehkä. Täällä on myös Smart Bulb. Yeah. Tää on jonkinnäköinen niinku älyvalo. Elikkä Q-Pack, eikä tässä on jonkinnäköisiä älyvaloja siis, mitä pystyy kiinnittämään jonnekin. Tää on ihan hauska. Mulla on kotona noita Philips Hue-valoja, eli tää menee vähän ehkä, ei mene täysin sen kanssa, mutta no. Ihan hauska. Sitten on lisää tavaraa vielä. Mikä tää on? Tää on läppärilaukku. Mut tää on muuten ihan hyvä, koska mullahan on siis toi mun MacBook, joka on 13-tuumainen, niinku tossakin luki jossakin, että 13 inch. Jossakin tää luki, tossa lukee 13 inch. Niin tää tulee mulla käyttöön, koska mulla ei ole mun MacBookille mitään läppärilaukkua, niin tää on hyvä. Nyt tulee tää, mitä me epäiltiin, että tässä on jotenkin niinku hyvää tavaraa. Me ihan vaan painon ja kuuluvuuden perusteella arvioitiin. Täällä on useampi tavara. Mikä tää on? Tää on mielenkiintoinen näköinen. Tää on Nintendo Switchin se suojalasi, minkä voi laittaa sen Switchin päälle. Mun on pitänyt hommata semmonen niin kauan kuin mulla on ollut Switchi. Mutta onks tää... Tää on 2. tai 1. Mutta en tiedä, ehkä ne menee. Sitten täällä on toinen paketti. Tää on herätyskello. Eikä siinä. Klassikko. Menee käyttöön. Voi vielä valon kanssa. Ja täällä on joku vielä 3. vielä. Tää minua kiinnostaa eniten. Tässä ei lue mitään, mikä tää on. Another mystery box. Another mystery box. What the... Onks tää kahvikuppi? Ei voi olla. Mikä tää on? Tää on niinku Glück ist eine wie dich du haben. Jotakin saksan kielellä. Mikä helkkari tää on? Nää on kynttilöitä. Eikö tässä voi laittaa... Onks näitäkin tuoksukynttilöitä vielä? Joo, on. Nää on muuten tuoksukynttilöitä. Mä maksoin 80 tuoksukynttilöistä herätyskellosta Nintendo Switchin laseista. Mä haluan katsoa vähän tarkemmin, mikä helkkari tää on. Ei, kun tää on joku... What the? Mikä helkkari tää on? Siis... Mä en tiedä yhtään mikä tää edes on. For what type of pillows? Look at it. What is this? Like, it's really... It cannot be like a hair towel because the quality is horrible. En tiedä mikä helkkari toi pitää selvittää. Ja näitä on vissiin 3 kappaletta. Joku 4 peräti. Voi apua. I've never seen that in my life. Me neither. This is like really interesting. Like what the heck is this? Elikkä näitä on sitten nyt 4 kappaletta. Wow. Sitten oli noin tuoksukynttilät, noin saa mennä nyt tonne. Ja sitten oli toi helkkari hieno herätyskello. Sitten oli tää nyt oli ihan niinku ehkä käytännöllisin näistä kaikista. Toi menee käyttöön. Ja sitten tää tää niinku on kaikista hauskin juttu, tää 1000 pahausvehje. Mä en osata käyttää tämmöstä, mutta ehkä mä annan tän jollekin lahjaksi, joka osaa käyttää sitä. No niin, siitä on paketteja availtu ja nyt mä oon menossa tapaamaan tätä mun taikurikaveria. Me tultiin hänen taikurikoululleen. Katsotaan, onko hän, ainakin tää ovi on auki. Uskon mennä sisälle tänne. Hello? Oh, there you are.
Vitsi mitä huikeeta. Nyt lähtiin Franciscon kanssa syömään. Hän ottaa jonkun hänen oman friendisen messiin tässä, niin nyt odotellaan sitä ja kohta syödään hyvää ruokaa. Siis toi oli vaan niin läppä juttu. Toi tarjoilija vaan äsken nappasi mun GoProon ja se luuli, että se ottaa meistä kuvia, mutta se rämpytti tätä record-nappia, niin se otti tämmösiä lyhyitä klippejä meistä koko ajan. No ei se mitään, saatiin ainakin hauskoja muistoja. Tää päivä oli huikee. Toi akvaario oli aivan loistava. Ne paketit oli aivan loistavia, vaikka oli aivan tätä paskaa. Francesco on aivan upea ihminen. Hänen ystävä Diego, joka on meidän kanssa, tosi mahtava tyyppi. Tää on ollut ehdottomasti paras päivä Lissabonissa tähän asti, mikä on hyvä, koska huomenna on vikapäivä tai kokonainen päivä täällä. Lauantaina himaan. Erittäin iloisin lähden takaisin kotiin, koska mun suurin huolenaihe palaamisen lisäksi oli se, että saanko mä tarpeeksi kokemuksia täältä ja muistoja. No niitähän on nyt tullut tässä. Nämä videot on loistava tämmönen, sanotaanko, mitä sä sanois sille järkevästi, hyvä tämmönen niinku vähän kuin päiväkirja itselleni. Mä ymmärrän, että näitä ei hirveästi porukkaa katsoo muuta kuin mun kaverit lähinnä, niin tää on vaan aivan loistava tapa niinku muistaa tätä reissua myöhemmin. Totta kai mulla on paljon kuviakin. Tänään mä en kuvaa enää mitään. Huomenna olisi tarkoituksena käydä jossakin syömässä. Toi Diego sanoi, että se vie mut jonnekin helvetin suureen buffettiin. Mielenkiinnolla odotan. Mä haluaisin myös kokeilla jonkinnäköistä paikallista jotakin. Diego sanoo sandwich on steroids -tyyppistä ruokaa. Ja sitten me mennään treenaamaan karatea huomenna. Huomenna pääsen vähän ottamaan ihan otteluitakin karatessa. Sitä mä otan erittäin paljon. Katsotaan kuvan kuinka paljon huomenna, koska viikonpäivä huomenna mä haluan keskittyä enemmän tähän niinku olemiseen täällä, mutta ehkä jonkun tämmöisen hauskan kollaasin kuvaisi huomiselta vielä lauantailta. En kuvaa enää mitään. Jotenka ei mitään muuta kuin hyvää yötä ja nähdään taas joskus sitten.